No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin ja videon numero on 1066. Massikka kuvaa luontoa ja sitten mukana on myös mansikka, herne ja puutuote. Ja tässä näin ensimmäinen lohko, tässä näin tossa on herneiden ykköslohko. Tässä on herneiden kakkoslohko. Mä en kyllä näe tästä kamera näytöltä oikein mitään, kun tämä on niin tumma nyt päivällä tässä. Tuolla taustalla on sitten tuo kolmas lohko herneissä. Että tässä näin ja herneet on niin, nämä olen kylvänyt tässä ennen näitä kylmiä, tässä kun oli kylmät, niin niitä tässä ne on nyt vielä siinä, ei ole itännyt vielä, ne varmaan ei ole ehtinyt, kun oli niin just vielä kylmää tuossa. Joo, tässä on nyt 18 minuuttia aikaa, niin kuvataan tässä hernemaa ensin, kun tässä menee vähemmän aikaa. Aika hyvin kuitenkin kylvät, aika suurin osa varmaan siemenistä, herneen siemenistä meni tonne maahan, kun ostin työntövarren pitemmän ja sitten ton vähän säälin sitä kylvökonetta. Niin. Tossa takalohkossa, tossa jos se näkyy, tuolla tommonen kulma, tää on aika mulla näytössä, tuo takimmainen tossa osa, niin siinä on tota auringon kukkaa, olen kylvänyt siihen ja tässä tämä lohko on vielä, tähän tulee hernettä, tossa jo, ennen juhannusta kylvänne, mä niinku herneet kylvän kahdessa eräs. Ton kylvin niinku, tässä olisiko nyt viikko sitten kylvin ton herneen tohon. Tota noin, ja sitten tuossa ennen juhannusta kylvän tähän sitten ton alasastolla alueelle hernettä, niin että saa vähän niinku sitten, ja tuolta tuosta alemmasta lohkosta, tuosta toisesta lohkosta niinku tälle puolelle kylvä hernettä, mutta sitten toinen puoli siitä jää sitten tuleville mansikkamaille varatukset, ettei ole vähän reservialueita. Jos tänä vuonna saan tuon istutettua tuon loppualueen, niin mitä vielä on jäljellä, niin saa sitten ensi vuonna panna uutta mansikkaa tonne. Joo. Tähän siis tänä vuonna sitten on toi Early Onward nimistä lajiketta, joka oli aika hyvän makusta silloin toissa vuonna, kun mulla oli sitä. Niin viime vuonnahan mulla oli Onwardia ja Avalo vai mikä se oli. Tuohon toiseen lohkoon tulee sitten Avalo, kun sitten jäi pussi säkkiin vielä, niin ja kylmään sinne sitten sitä loppuja, mitä viime vuodelta jäi, mutta tähän tulee Air Onwardia kokonaan ja nämä on kaikki Air Onwardia sitten nämä lajikkeita tässä. Hyvää ja iso kokoista, maksimis 9 senttistä palkokokoa olevaa hernettä. Tuonne tulee niin kuin saa aurinko, tuolla oli juvalla vehnää aika paljon kasvoi tuolla tuossa kulmapalassa, että ajattelin, että ja se oli märkäkin ja sitten semmoinen, että ei oikein sateella oikein herneet kasvanut siellä, että oli aika huono kasvu, että paljon juolavehnää oli siinä, että ajattelin aurinkokukat on hyvä siinä vähän niin kuin rajoittamassa sitä. Mennäänpä eteenpäin tässä hommassa. Tämä oli siis hernehommat, aurinkokukat tuli siinä samalle, että herne aurinkokukkaa. Tästä näin. Joo, puuhommissa ei nyt varsinaista sahaamista ne on vielä päässyt tekemään, että puut on vielä edelleen siinä. Tuohan tein tämmöisen pölkkylä, mihin saa pölkyt, ettei nämä nokkoset on niin hirveästi siinä. He saa heitellä pölkyt siihen sitten päälle, tossa, kun saa sahattua. Mä oon tuonne pölkkyjen päähän laittanut tämmöisiä numeroja nelosia, kutosia, että neljä osaa, kuuteen osaa sitten pölkkyä alkamista. Ja sitten olen mittannut sinne jo 33 sentin välein noita sahauskohtia tuohon pari pölkkyä tukkiin, mutta muuten ei ole hommat edennyt, kun on niin kylmiä ollut. Tässä on sitten hydraalihalkoja. Tämmönen merkki on Japa laitilan rautarakenne Japa. Tää on muistaakseni 1100 malli tää hydraali, tää 110 senttinen Agrimarketissa, kun ostin se. Tota noin, tää on semmonen nivelakseli käyttäneen. Nykyään ne on hydraali letkuilla, mutta sai vielä silloin tuon nivelakseli käyttöisenä, niin se on kätevä traktori, että tässä on niin kuin oma öljypumppu ja oma se öljysäiliö, niin ei tarvi sitten sieltä traktorista niin kuin öljyä ottaa ollenkaan, että täällä ihan kiertää tässä öljy ympäri tässä, niin että ei ole niin kuin semmoista paljon parempi kuin melkein kuin toi, että on. Ja tässä on sitten tämä juttu. Ja tähän ostin tämmöisen neljään osaan alkovan terän. Että mullahan sitten ostin toisen kuusosaisen terän. Näitä on nykyään lisävarusteena saatavana tähän vanhaan malliin. Niin
4 ja 6. Mulla on se suora terä, semmoinen yksi, joka alkoi kahtia. Tässä vakio tuli mukana silloin, mutta nyt siis ostin tämän tänä vuonna. Tässä just ihan käyttämätön, vielä ei ole kertaakaan käytetty, niin 4 osaa saan tuon pölkyt. Sitten pienemmät tukit 4-osasiksi ja sitten nuo isommat tukit menee 6-osasiksi. Saa kerralla sitten yhdellä ajolla. Sitten te ihmettelee, että mikäs tämä härveli tässä sitten on, niin tämmönen härveli. Tässä on säkityslaite. Tähän tuolla laitetaan noita 1500 säkkiä. Tässä on tämmöiset täällä näin, mihinkä säkkien se lenkit laitetaan. Tästä sitten tätä pystyy kääntämään sitten ja saa löystytettyä. Tässä voi säätää sitten. Tätä voi korkeus säätää myöskin. Sitten myös tuossa on tämmöisiä säätövipuja tässä. Olen puoli ja painava laite. Ja tähän saa sitten kuormalavan tähän väliin ja sitten siirtää. Sitten tässä on tämmöiset kelkat. Tämä voi sitten aina, kun tulee täyteen säkki, niin vaihtaa seuraavalle kuormalavalle. Sille, että kuormalavaa ja säkkiä ei tarvitse siitä mihinkään, niin sitten myöhemmin siitoharukaan siitä sen pois sitten. Semmoisen laitteen ostin, maksoi tuommoisen, mitä se nyt oli, ohjehinta on 289 €, kunhan se ohjehinta tässä on tässä säkityslaitteessa. Tämä alumiiniteräs tämä on, että suhteisiin, kyllä se painava oli kasassa se kyllä, mutta että ajattelin nyt kuitenkin, pitää se kyllä painava olla, että se kestää 1000 niiden säkkien painoa sitten tuossa, vaikka kuormalavan päällä on, niin saa sitten niitä säkittää valmiiksi, niin säilyvät sitten säkeissä paremmin, joo. Siinä olisi tarkoitus sahaa, tässä nyt kun lämpöiset tulee, niin olen sahaa tuota kasaa tuosta pölkyyksi ja sitten pilkkomaan sitä tuossa homman. Mennäänpä sitä eteenpäin hommassa sitten, että tuomikin on kukkinut jo, ei ole enää tuomessa. Sitten tässä on minun äes. Tästä ei ole niin kauheasti tästä äästä ollut tässä videolla, en näe itse mitään, mutta kyllä se siellä näkyy varmaan aika hyvin. Äes, tämä on merkkinä on siis Esa Patu ja 250 eli 250 senttiä leveä Esa Patun äes. Valmistajaa nyt ei tarvitse tietää. Kesla on yhä, siellä lukee Kesälahti. Kyllä, Keslan tekemä oikein patu äs, Keslan tekemä. En olisi muuta, mitä en ajatelkaa koskaan, että tämän on Kesla tehnyt saman kuin mun metsäkone. Jännä. Näin monta vuotta olen äästänyt tällainen, niin kuin tajun ollenkaan tätä Keslan tekemä. Nyt vasta niin kuin tässä videolla tehdessä, nyt niin kuin vasta leikkasi, että tämä valmistaja Kesla Oy Kesälahti lukee siinä. Hankkija Esa Patu 250, on ollut hyvä ääs, ihan huippu ääs. Eiköhän jatketa matkaa. Toivottavasti tässä nyt hyvä video tulee silti, vaikka tämä näytössä on tämä pimeä, mutta kyllä se video varmaan siellä ihan hyvin näkyy. Tuossa on sitten tuossa on letkut kaivoon tuolla heinikossa silloin ennen kuin ruoho kasvoi tuossa, niin saan tuonne tihkujakajien runkolle noiden pää noihin jakajien tuonne tihkuletkuihin yhdistää näitä letkuja, että ostaa kaupassa näitä ikivanhoja letkuja, mutta kyllä ne siellä menee ihan hyvin ja talvehtimassa taimia ei ollut yhtään, koska kaikki istutin silloin syksyllä pois. Nyt tänä vuonna tarvin kyllä taimia lisää. Siellä on toi vesipumppu just tänään laitettu ja pumpattu. Siinä on tuommoinen kyntöaura. Kyntöaura, se ei nyt ole oikein kiekot puuttuu, kun siisin sen tonne. Mennään tänne, kun mä en noihin muihin lohkoihin jaksa siellä aina alareuna tekemättä, kun se oli maassa makasin, niin mä otin sen ylös jo ja täytyisi laittaa kiinni se vielä. Sitten kun tässä ehdi. No niin, mansikat on tummavihreät lehdet. Johtuu paljon siitä, että mä olen tuossa kananlantaa laittanut näihin tuonne. Näkyy tuolla kananlanta tuossa. Tuossa kyllä siinä on semmoisia pieniä reikiä. Mulla on levityskone tekee semmoiset reijät. Niin sitten kananlantaa, niin tummavihreät hienot lehdet. Syksyn laitoin jo ensimmäisen kerran. Nyt laitoin lisää sitten. Jotkut kukat on mansikoissa palailtunut. Ensimmäiset kukat kauheasti hyviä kukkia. Eli vielä on suurin osa kukiston tulematta, niin voi hyvinkin, että pääsi ihan vaan ensimmäisen kukat paleltu. Mutta voi tässä jotain saada ja sitten lannoitteet saa auttaa ja kaikki lohkot, mitä mulla on tuolla tulee lannoittamaan ainakin nyt
sitten tässä. Ja tässä on vähän toinen lannoitus kesken, mutta nyt näitä on kaksi kertaa lannoitettu tässä ja tuolla reunalla vielä. Täällä onko kahteen kertaa, siis viime syksynä lannoitin sen ja nyt sitten keväällä lannoitan kaikki pellot. Niin siitä saa, kun niitä pitkään aikaan lannoitettu, niin sitten niistä jotain vielä saakin. Joo, kananlannat ovat lannoitan rakeisella kananlannan. Joo, ja tihkujakajia ei ole tehty tai ei ole laitettu näitä systeemiä vielä paikoilleen, kun en ole ehtinyt. Tässä pitäisi nyt 18 minuuttia. Tämä on siis Massikkakuva luontoa 22 numero video ja videon numero siis 1066. Tässä on myöskin Laitilan rautarakenne Oyn tekemä Japan tämmönen Japan tämmönen talikko. Ostin sen aikoinaan kivien siitämiseen sitten. Tuolla on sitten toi, mikäs toi oli, toi, muista nää, toi, ei vitti liian kauan, ennäs kattomaan, ettei täs liian kauaa. Tässä näin tämän valmistaja, tää tasausääs, niin mä muistan, tässä niin, tää oli tää kipa. Mä olen meinannut tuossa semmosen kipa valmistamaan saman valmistajan lavan ostimen ostaa, niin sais noita lapien, niitä lavoilla oleva lapisäkki puinee nostella sitten vaikka autokärryä asiakkaille, niin peitättis niinku oli siellä tommosia peräkärryä, autoperäkärryä, niin se helpottaisi paljon niinku asiakkaat pääsis ostaa helpommin ja sais sitten kerralla kyllä tommoseen yksi kuormalla vaan aina yhteen pienempääkin mahtuu. Et eri asia kuinka se kantavuus sitten täytyy varmaan osa tehdä 1000 litraa siis säkkeihin. Mansikan hinta on tänä vuonna noussut 6 euroa kilo. Kulut on vähän noussut, niin tässä jo 5 vuoteen on nostanut hintoja. Eli ihan kohtuullista on semmoinen, että motivaatio pysyy tässä hommassa. 2 euroa kilo ja silpo yliherneet edelleen niin kuin viime vuonnakin oli. Joo, käteismaksuja. Joo, toi mansikkatila Veikko Erik Mäkinen on nimi, mutta sitten toi puutuote, hän on Erik Mäkinen nimeä vielä kaupparekisteissä, senkin tulee muuttamaan tässä, kun kerkiän toiseksi nimeksi, joksikun muuksi. Tässä on tämmöisiä säkkiä, on nämä puusäkit, tähän mahtuu 1500 litraa, nämä lenkit pannaan sinne telineeseen sitten sinne, missä se teline on, ja tossa on sitten tää on avattava säkki, siis pohjasta avattava. Tää on kanssa 1500 litran. Tää on vähän kalliimpi. Toi on semmonen 15 euroa asiakkaat. Se saa panttina. Siis maksaa 15 euroa siitä panttia mulle. Ja sitten mä ostan ne takaisin. Ne mitä mä itse myyn, niin ne mä ostan takaisin. Muitten myymien säkkiä mä en osta. Oma myymät lunastan. Ne on vähän niinku pullon palautussysteemi. Että vähän silleen, tässä on niitä 1500 ihan säkkiä tuossa on avattu, että pääsee niillä. Tuossa on vielä herneitä sitten, siellä on mulla ampiaispesä tuossa yhdessä laatikossa, mä painoin tuosta, niin ampiainen pisti tohon ja koko käsi turpos tässä viime viikolla. Joo, tässä on sitten vettä, niin kuin näkyy, siinä on vettä. Joo, tässä on kananlanta lähdössä tonne. Lannotukseen laitoin tuohon jo valmiiksi, näin varmaan lannotan ja tuossa on tuommoinen vähän isompi määrä kananlantaa. Sitten tuossa puolitoista tuommoista kottikärjystä olen vienyt jo kananlantaa sinne ja tuolla on lisää kananlantaa, niin kyllä lopu kesken aikaa vielä. No monta vuotta ollut mulle jo, niin täytyisi saada niitä sitten tässä ehtyä. Taimia siis yhtään talvehtimäisenkin, ja taimet ensimmäiset saa joskus heinäkuun puolen välin jälkeen kerättyä, jos kuinka jaksaa, niin kerää sitten. Joo, semmoista jo. Joo, mennään tänne. Toivottavasti tässä videolla, mä en tiedä yhtään kuinka koska tää loppuu, mutta tässä on jo muoviskone. Joo, mulla on tässä työmaana tämmönen ajoleikkuri työmaa. Renkaat joudun ottaa pois, kun oli renkaat reijät. Olen kompressorin laittanut ilmaa koko viime kesän, niitä aina täyttänyt. Nyt sitten otin pois ja vielä korjaamaan noin. Yksi rengas oli oikein ehjä ja kolme rengasta oli rikki ja otin sitten niissä renkaat pois tosta noin. Ja tässä on sitten rikki tämä. Täältä on siellä laakeri, semmonen
muovinen, tai siis tuommoinen hammasratas muovinen palo siellä ja vähän kuumeni, niin sulasi se muovi ja pitää aukasta sitten kokonaan ne laitteet, kokonaan sieltä korjata sitten. Siinä on kova homma. En viittänyt purkaa syksyä, kun en tiedä sitten taas, että missä osat on. Ajattelin, että voi purkaa nyt keväälläkin. Niin, tässä voi semmoinenkin sitä nyt, kun tässä nyt olen tässä. Ja kun että ole poista. No niin, täällä ostin tuohon viime vuoden uuden moottorin, kun se vanha kärähti. Tää on tämmönen ihan irran moottori vaan, kaikki muut on vanhaa, että moottorin Suomen lippuun, kato, että ei tää, vaikka Ruotsissa on tää tehty, mutta täytyy olla Suomen lippuilla. Niin tämmönen vaihtomoottorin tähän, niin saatte koko konetta ostaa, kun asensin ihan itse ja sai jopa toimimaankin ihan itse tämä vaihtomoottori. Tässä on myöskin vedettävä tuossa, että voi myöskin tolleen vetää. Kaikki vaihtomoottorit nykyään myöskin tolleen käsissä vedettäviä, kun kannattaa niin paljon valmistaa erilaisia malleja. Niin tämä oliko se puohevosvoima isompi, tämä on 13 hevosvoima. Vanha tai se on 12 puoheppa. Tämmöinen tosi hyvä homma. Kannattaa, jos teilläkin menee toi ajoleikkuurista rikki moottori, niin kannattaa enemmän ostaa vaihtomoottori ja asentaa itse siihen, kun, tai sitten asennuttaa, kun alkaa vaihtaa koko konetta. Se kuitenkin sanotaan 1 000 euroa maksaa toi vaihtomoottori verrattuna kone, kun maksaa jotain 3000. Niin kuin paljon jos uutena siis ostaa. Tämähän nyt ei ole mikään uusi tämä mun kone uutena ostaa. Tämä on tämmöinen keskeltä nivelletty Park Stigan kompaktikone. Joo, ei ole mitään valoja eikä mitään, mutta ihan hyvä kone. Ja tuossa on tuo uusi teräkylmä tuon pöydällä tai tuon etuleikkurin. Ostin uuden, että toi ei alkuperäinen. Alkuperäinen leikkasi kiinni. Meni tuo akselit rikki siitä, noin teräakselit. Tässä on vähän paksummat teräakselit. Tässä on 25 milliset. Siinä vanhalla se oli 16 milliset, muistaakseni. Niin silleen kestää paremmin. Täytyy se vaan se hammasratas korjaa, kun se hihna meni sinne väliin, se poikkesi ja kuumeni sitten se, niin kuin hirtti kiinni ja sitten se kuumensi sen hihna sitten. Näyttää mekin vielä aikaa. Tässä mennään vähän kävelemään tänne päin. Luontoa, siinä on voikukka. Voikukka on siinä ja peltokorte. Siinä se luonto sitten varmaan olikin. Varmaan luonto, kun luontohan tässä pitäisi kuvaa, mutta eikö se luontoos kyntöaura. Niin, tässä on tää suorakylväkone, niin tää mun viakalata. Tuossa sääli vähän tuossa on tuommoinen säätöveivi tässä näin edessä. Viakalata, joo. Tässä on säätöveivi, kylvävantaat ja säätöveivi, niin siinä saa syömällä tuon kylvävantaan menemään, kun se oli ihan täällä, missä se oli, niin sai varmaan 7 senttiä syömällä kylvävantaat. Ja sitten hankin uuden semmoisen 11 senttiä pitemmän työntövarren tähän, että se menee niin kuin vaaka suorasta tuo kylvökone nyt. Sitten eli siellä on siemenet sisään vielä, ei tuonne siemeneen sisään, niin tässä kun sitten juhannuksen paikkeilla kylvän sen loppualueen, niin ei jaksanut pois ottaa, niin otan sitten, laitan lisää sinne, otan sitten lopu pois, kun lopetan tältä vuoden kylvä kokonaan. Siellä jonkun verran siemeniä jää tuossa yli. Tuo on alapellos sitten. Ei ole mitään sadetusjärjestelmää, mutta tuonnehän se iso kelahan hävisi tästä, kun mä laitoin tuolta ladon valtaoja tulevaa 100 metriä tai 90 metriä putkea tuonne lisää, että niitä 10 metriä jätin tuohon itselle, ettei sitten saa joku muuhun käyttöön. Laitoin sitä tuolta tulemaan niin kuin lähemmäksi. Se tulee nyt joku tohon paikkeelle tulee se. Jossain tossa vai tossa kohan se on, niin tulee sieltä. Nyt semmonen liki 200 metriä sain sieltä. Niin tässä on vielä vala. Niin tuolta vielä pitäisi kiertää tänne kotiin. Tuoltahan puuttuu joettulasta putkesta nyt 180 metriä, että en ole jaksanut ostaa, kun sekin maksaa. Niin kun mä olin joelle nyt, saan tuolta. Joku kärpänen suuhun, kun puhuu tässä. Joo. Niin niin en saanut vielä sitä joelta. Joelta pumppaa sitten, jos on valtaojalta, kun loppuu vesi. Mulla on 50 000 litraa vettä oleva säiliö valtaojalla niin nykyään. Niin, kun on se metsäkoira, varmaan mennä kahmariin semmoiseen
tein sinne. Niin tänne tulee kananlannat sitten, lannot.